Termos. Sopivan sävyinen ääni. Mitäkö se tarkoittaa? No äläpä mitään, minäpä kerron. Vaalimatkan alkuvaiheessa, kun rupesin miettimään, että mikähän olisi semmonen itselle sopiva vaalislogan, semmonen mikä kuvastaisi myös minua itseäni, niin sieltä sitten valikoitui sopivan sävyinen ääni. Siinä on oikeastaan aika montakin merkitystä. Sopivan sävyinen viittaa ensimmäiseksi esimerkiksi uuteen puolueen valintaan, että olipa se väri mikä hyvänsä tai puolue on mikä hyvänsä, niin täällä on edelleen ihan sama tyyppi. Sen takia se väri on aina sopivan sävyinen. Sopivan sävyinen ääni meinaa myös esimerkiksi sitä, mitä meillä Laukaan vihreissä on vaaliteesinä, että meillä on toisia arvostava keskustelukulttuuri. Ratkaisut ei synny riitelemällä, vaan yhteistyössä. Ja sitten kolmanneksi se sopivan sävyinen ääni. Kuitenkin kun ton äänen kanssa on töitä tehnyt erinäisissä toimissa, niin on siinä sitten tietysti pieni viittaus myös sinne. Joten näistä seikoista muodostui sitten vaalisloganiksi sopivan sävyinen ääni. Muistakaa, että viimeistä vaaliviikkoa vietellään, sunnuntaina on vaalipäivä. Meikäläistä voi äänestää numerolla 26, jos siltä tuntuu, mutta joka tapauksessa muista käydä äänestämässä. Moro!